On aika äänestää ulos heikoin lenkki. Illan ensimmäisen kierroksen vahvin lenkki on Kalle. Juho. tilastollinen heikoin lenkki. Mutta kenet joukkue pudottaa jatkosta? Äänestys päättyy. On aika paljastaa, kuka teidän mielestänne on heikoin lenkki. Juho. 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 Antti. Juho. Yummy. Juho. Yummy. Miksi olet täällä tänään? Tulin katsomaan sinua. Ihan totta. Kyllä. Saat sydämeni läpättämään. Pelosta vai ihastuksesta? Se on sekoitus. Se on suloinen sekoitus. Mitä teet työksesi? Olen työtön. Olet työtön. Olen. Voi jumalauta. Pitäisikö tässä kohtaa itkeä vai nauraa? Yummy. Miksi Juho. Juho päätti mennä teemalla toppiin ja kuolla Jasuolle 5 kertaa putkeen. Tämän takia Juho on meidän tiimimme heikoin lenkki. Juho. Uudella äänellä muu joukkue on sitä mieltä, että sinä olet heikoin lenkki. Hyvästi.